Hei, nyt kerron yhteenvedon strategian viidestä inhimillisestä kompastuskivestä. Haavoittumattomuus. Jos tiimin vetäjä ei koskaan myönnä omaa virhettä, tiimin jäsenetkään ei myöskään myönnä, jolloin luottamuksen ilmapiiriä ei voi syntyä. Tekoharmonia syntyy, kun ryhmän ilmapiiri on sellainen, että vaikeimmista asioista ei voida puhua, syntyy näyttelemistä. Teeskentelyä syntyy, kun yksilö ei usko siihen, mitä tehdään, mutta ei uskalla tästä puhua. Teeskennellään sitoutumista. Kun taas ryhmän jäsenet eivät koe olevansa vastuussa suorituksestaan toisilleen, syntyy alisuoritus. Tällaisessa ryhmässä ei voi haastaa toisen jäsenen ajattelua. Jos oma etu menee ryhmään edelle, ollaan egon ansassa. Myös status olla ryhmässä voi olla tärkeämpi kuin sen suoritus. Jos tunnistat jonkun noista, strategia ei ole toteutumassa hyvin. Käännä kompastuskivet ja tee niistä astinlautoja.